Tietokirjailija Risto Isomäki sanoi Ylen haastattelussa, että koronapandemiaa pitäisi oikeastaan nimittää turkistarhakuumeeksi. Tuhansien villieläinten kasvattaminen ahtaissa häkeissä on osoittautunut äärimmäisen vaaralliseksi. Kaikki Tanskan turkistarhojen minkit lopetetaan tarhoilla leviävän koronaviruksen takia. Suomalaisilla turkistarhoilla on aloitettu poikkeuksellisen tiukat turvatoimet, joilla pyritään estämään koronaviruksen leviäminen tarhoihin. Ruokaviraston teettämän riskiarvion mukaan virukset tarttuvat tarhoilla helposti eläimistä toisiin ja myös työntekijöihin. Koska eläimiä on tarhoilla valtavia määriä, syntyy helposti uusia virusvariantteja. Tartuntojen ehkäisemiseksi Ruokavirasto on laatinut ohjeet, joita kaikkien tarhojen tulisi noudattaa. Ohjeiden mukaan tarhoilla on käytettävä maskia, suojapukua ja huolehdittava käsihygieniasta. Miten on mahdollista, että Suomen turkistarhat ovat toistaiseksi säästyneet tartunnoilta? Tuo ohjeistus, joka tiloille on annettu, se on hyvin seikkaperäinen ja tilat kyllä tietävät, minkälaisen riskin mahdollisuus tässä on. Ja siellä tehdään kyllä todella huolellista työtä. Täällä Pohjanmaan alueella, missä tarhoista 90% on ja muutenkin, niin ollaan totuttu noudattaa sääntöjä. Et suomalainen tarhaaja on semmoinen, että se on niinku kuuliainen. Me sopeutaan ja mukautaan tilanteeseen ja noudatetaan ohjeita, että tavallaan ei oikein muuta voi. Uudet videot paljastavat, että Ruokaviraston määräyksiä ei noudateta. Videoita on 6 kappaletta. Näistä käy ilmi, että turkistarhoilla ei käytetä maskeja. Lisäksi tarhaajat koskettelevat kasvojaan samalla, kun he käsittelevät eläimiä. Turvallisuussyistä videot on kuvattu tarhojen aidan takaa metsästä. Ilman maskia työskennelleet turkistarhaajat eivät ole satunnaisia poikkeustapauksia. Osa näiden tarhojen omistajista kuuluu Turkistarhain liiton Fifurin tai keskushuutokauppa Sagafursin hallitukseen. Koronaviruksen reitti lepakosta ihmisiin on epäselvä. Viruksen ei uskota siirtyneen suoraan ihmisiin, vaan jonkin välittäjäeläimen kautta. Virus on levinnyt minkkien keskuudessa todella helposti, ja tämän takia tutkijoiden epäilykset ovatkin siirtyneet Kiinan turkistarhoille. Koronatartuntoja on todettu minkkitarhoilla käytännössä kaikissa tuottajamaissa, Suomea ja Kiinaa lukuun ottamatta. Eläinsuojelutarkastukset ovat osoittaneet, että tarhoilla on suuria vaikeuksia noudattaa lakia. Videoiden perusteella vaikuttaa siltä, että virustartunnoilta ei olla vältytty hyvän hygienian takia, vaan pikemminkin hyvällä onnella. Voimmeko luottaa siihen, että hyvä onni jatkuu?